Mä oon Rin ja mä oon 16-vuotias. Ja mä oon Tarina ja mä täytin tänään 17. 17. Eli 17. Me ajateltiin tehdä nyt uusi vlogi. Ja tää on niinku eka posti ja meillä ei oo tässä mitään aihetta, joten tää on aika yksinkertainen ja lyhyt. Ja vähän sekava ehkä. Mutta me ajateltiin tehdä tätä vlogia sen takia, kun me nyt ollaan samassa koulussa, me ollaan samassa asuntolassa ja samassa huoneessa. Eli me vietetään ihan laittoman paljon aikaa yhdessä. Joo, mutta ei siitä saisi kovin pahaa, että ei me tässä mitään. Ja just sen takia, kun meitä nyt yhdistää hyvin moni asia, harrastuksistakin, niin kuin tanssimista ja laulamista ja piirtämistä, nyt on niin kuin tosi paljon, niin ajateltiin, että me tehdään tällainen vlogi yhdessä. Joo, ja me päätettiin tehdä se, meillä on ollut aikaisemmin vlogi, ja me pidettiin sitä isommalla porukalla, mutta se vähän kuoli, se ei ihan toiminut, se vaan kuoli. Tämän accountin nimi on Wild Ride Studios. Wild Ride Studios, ja se niinku tulee olemaan vähän mitä sattuu, ei sanota näin. Sanotaan, että siellä saattaa olla mitä vaan. Nyt tämän pääosin tulee olemaan tosiaankin näitä vlogeja, nyt kun niitä tässä halutaan tehdä. Ja me saatetaan pitää vlogia erikseen tai tälleen yhdessä. Riippuu vähän mitä asiaa tai onko aihetta, tai sitten me saatetaan just kutsua joku vieras. Tai ystävä tai joku. Täällä niitä nyt on niinku ulkomaalaisia ja kaikkea tämmöstä. Niinku, tosiaan hauskaa. Jatkossa me saatetaan ruveta, totta kai me ruvetaan tekemään, mutta en tiedä millä tahdilla, niin kaikkea muuta pientä projektia, just coveri, duppi me ollaan tehty jo ja Joo, sit niinku tansseja ehkä ja lyhyt elokuva. Mitä vaan nyt sattuu tulee ja meillä saa ehdottaa ideoita. Me linkataan meidän äskit ihan varmana tähän videoon. joo. Kysymyksiä olisi ihan kiva, että voitaisiin tehdä jotain just kysymyspostauksia ja tämmöistä ja ideoita ja haasteita. Ne olisi oikeesti iso niinku plussa! Jos niinku lähettäisiin sitten oikeesti kysymyksiä ja ideoita ja haasteita tämmöistä, koska alku on hyvin vaikea. Niinku oikeesti tosi vaikea. Joo, viimeksi se jäi vähän niinku alkuun toi meidän vlogaaminen, niin sen takia. Joo. Ja tosiaan nytkin tää eka video on vähän tällainen nopea ja ei kauheasti aihetta. Ja sori, tää oli vähän Tämmönen meidän näköinen. joo, että me yritetään panostaa myöhemmin niinku paremmin, jos me oikeesti saataisiin niitä ideoita tanssiin. Niin, sori. And we'll do it again.